Moikka ja tervetuloa alkuperäisen ja ainoan heimoneuvoston pariin. Tämä on Seiskan heimoneuvosto. Mun nimi on Niko Saarinen ja tämän lystin mahdollistaa huippukiva.fi. Tänään munkaan kivaa pitää etäyhteydellä Selviytyjä Suomi-sarjasta toisena ulos äänestetty Johanna. Ja minä olin myös yksi syypää tähän, että Johanna lensi toisena ulos sieltä saarelta, mutta mennään Johannaa ihan hetken kuluttua. Nyt tällä hetkellähän täällä myhii ihan mieletön some niin kuin kohina. Mitä ihmettä Selviytyjät Suomi-sarjan ympärillä tapahtuu? Onko siellä nyt ikärasismia, että siellä vanhukset äänestetään pois yksitellen, kun on nuorten liitto? Lisäksi on paljon vilauteltu sitä, että siellä on nyt naiset vastaan miehet, ja tästähän on kans aika paljon keskustelua syntynyt. Johanna, moikka! Moi! Koetko sä nyt vieläkin niin, että siellä oli nuoret vastaan vanhukset? No en mä tiedä, siis en mä voi aina kaikkiaan luokitella sen vanhuksiin. Mua vähän huvittaa, että minä koen olevani keski-ikäinen enkä vanhus. Ja mieluummin niin kuin mieleltäni sinne, kuitenkin sinne nuorempien liittoon niin kuin ehkä menevä. Ja mä luulen, että sulla voi olla semmoinen ehkä samankaltainen ongelma. Sä et ole 20, etkä sä on niin kuin 100-vuotias, että me ollaan siltä väliltä. No niin, et kävisi haukkumaan mua nyt tässä, kun kuitenkin tähän tätä videoa. No ei kai, mutta mä oon miettinyt myös sitä, että jos on vanhukset ja nuoret, niin mä koen olevani keski-ikäinen, että meneekö mä sitten jotenkin siinä välimaastossa. Sama, niin. Mutta sitähän oli semmoinen, mitä sehän tuli tuossa aina noissa haastattelussa silleen, niin kuin mä olisin sen keksinyt, niin kuin se olisi ollut mun ajatus, vaan sehän oli semmoinen, mitä Arttu ja Oskari puhuu siellä koko ajan. Ja nehän sitä alkoi niin kuin heti viljeleen siinä vaiheessa, kun se heimojako niin kuin tehtiin. Mutta siis sitähän mä sillä tarkoitin, että hankalaa siellä oli niitä liittoja yrittää muodostaa muiden kuin sun kanssa, just kun ne oli kuitenkin niin kuin ikään kuin eri maailmasta kuin minä ne ihmiset. Että vaikka mä olin kuin kiinnostunut ja vaikka mä olin kuin mukava ja vaikka mä kuin tykkäsin niistä, mutta se, että millä tavalla mä olisin niin kuin päässyt niiden kanssa juttelemaan sitä liitosta, mitä mulla olisi ollut niin kuin tuotavaa siihen liittoon, niin sitä mä siinä niin kuin pähkäilin. Mutta oliko missään kohtaa, kun me tiedetään, että sarjastahan siinä ei näytetä kaikkia keskusteluita, mitä siellä on käyty, niin oliko missään vaiheessa silloin niin kuin päivänä 1, 2 ja 3, kun me oltiin vielä kaikki siellä, niin oliko teillä mitään niin kuin virityksiä Oskarin ja Artunkaan, että olisitte tehnyt niin kuin 3 liittoa? Että he ei lähestynyt sua, etkä sä heitä? Ei, sä olit ensimmäinen, joka tuli silloin kysymään sillä jollakin ehkä meidän vessareissulla, jos muistat. Mä en muista, mikä päivä se oli. Se oli varmaan silloin, voisiko se olla, että se olisi ollut päivä 3, koska silloin Oskari lähti pois. Ja mun mielestä se olisi ollut se sama päivä. Ja silloinhan me sovittiin, että me niin kuin joka tapauksessa pidetään sillä lailla yhtä, että ei ainakaan äänestetä toisia. Ja siitähän mä pittiin kyllä kiinni sitten loppuun asti. Kiitos vaan tikarista selkään ja vielä vähän kääntöä siellä haavassa. No niin, siis ihan suus, Ja Johannallahan oli siis semmoinen ihana titteli, mikä ei tullut tuossa sarjassa, mutta sähän olit mun siis kakkakummi. Kakkakummi, kyllä. Mä olin vähän loukkis, kun sä eka jaksossa siellä sun omassa podcastissa sanoit, että Joalin oli sun kakkakummi, niin mä olisin kyllä heittänyt sua jo kakkapökylällä päähän, jos olisin silloin saarella sanonut. Mä ymmärrän, että hän varmaan lunasti mun paikan sitten, kun mä lähdin pois sieltä. Mutta siinä oli kauhean pitkä matka ja kaikkea. Se oli tosi pelottava, vaikka ei sinne olisi yksin niin kuin halunnutkaan mennä. No ei, ja sitten niin siis varsinkin jo päivänä 3, kun menit sinne riulle, niin sullahan osui melkein perse jo muiden paskoihin. Niin, plus ne hämähäkit. Mutta kuten se kävi jaksossa 2 selville, niin mähän en olisi missään nimessä halunnut sua äänestää. Eli mullahan oli se vahva, niin kun, että mä haluan sen Artun pihalle. Kyllä. Mutta sitten tiedätkö niin kun mä mietin siinä, kun sitten me käytiin se keskustelu, mikä ei näkynyt kokonaisuudessaan TV:ssä, kun sä tulit sanomaan mulle, että Arttu ja Elias ehkä äänestää mua, ja mähän en silloin sitä uskonut, mutta sehän on ilmeisesti ollut totuus, koska se tuli siinä jaksossa, että niinhän siellä oikeasti, niin kuin Karoliinahan se laittoi alulle. Joo. Niin sitten kun sä kerroit mulle sen, ja sitten sä sanoit mulle vähän silleen, niin kuin, että mitä jos sulla onkin se amuletti, niin mä koin, että sä niin kuin periaatteessa oksensit mun päälle pelkkiä valheita. Mä luulin, että sä huijaat mua. Mutta sähän puhuitkin totta. Mä puhuinkin totta, niin kuin mä lupasin sulle.
Siis, mutta sitten kun mä mietin, että okei, no vaikka mä olisin äänestänyt niin kun kaikki muut oli niin vahvana, että äänestetään Johanna, niin vaikka me oltaisiin sunkaan kahdestaan äänestetty Arttua, milloin sä olisit tippunut pois, niin mä olisin jäänyt sinne yksin ainoana Arttu-äänestäjänä, niin sehän olisi heikentänyt mun niin kun mahdollisuuksia Totta kai jatkon se. suhteen. Että Niin, niin, tämä oli ihan sikakinkkinen tilanne. No niin. mitä, nyt on paljon niin kuin mediassa puhuttu siitä, että sun, niin kuin, sä tulit kipeäksi selviytyissä, niin se ei mennytkään heti hetkessä pois. Oliko sulla joku myyräkuumekin? Mä luin sellaisenkin lööpin. No siis niitä, kato, epäiltiin, kun silloin, kun mä sitten lähdin pois sieltä, niin mähän pääsin heti kotiin, koska munhan piti joka tapauksessa tulla karanteeniin, mutta mun piti myös mennä tuonne. Meillähän oli siis terveystalo, joka meidät tutki jo ennen kuin lähdettiin sinne, ja meillä oli tosi laajat ne tutkimukset, ja kaikki oli silloin ok. Ja mähän sairastuin siellä tosi yllättäen. Sehän tuli mulle itsellekin yllätyksen, eihän mulla ollut mitään niin kuin ennakoivia juttuja, se, että se vaan silloin yhtenä aamuna sitten oli se kuume. Niin, niin kun niitä tutkimuksia tehtiin niin moneen otteeseen, kun se kuume ei lähtenyt laskemaan, että se oli semmoinen, että se seilasi koko ajan eestakaisin, niin mä muistaakseni heti silloin ekka menin sinne koronatesteihin, se oli negatiivinen, sitten se kuume vaan jatkuu, sitten mä menin uudestaan sinne, sitten otettiin taas uudestaan kaikki ne keuhkokuvat ja suuret verenkuvat ja kaikki tämmöiset, mitkä otettiin silloin lähtiessä. Ja sitten kun sieltäkään ei löytynyt mitään muuta kuin, että ne veriarvot oli aivan keturalla, niin sitten se vaan sanoi se lääkäri, että kun hän ei enää mitään muuta löydä täältä näistä mistään arvoista, että se voi olla myyräkuume tai jännitrutto tai joku tämmöinen, että seurataan vielä, että jos se ei mene ohi, taas niin, kuin, niin sitten tuu takaisin. No sitten mä olin ollut jo 5 viikkoa kipeänä ja sitten se kuume yhtäkkiä loppui. Ja jonkun lääkekuurin se antoi siinä niin kuin 3 viikon jälkeen, en enää muista mikä se oli. Ja todennäköisesti se puri sitten johonkin, mutta eihän sitten taas käsittääkseni viruksiin auta mitkään lääkekuurit, se kestää se oma aikansa, kun se on. Ja toki onhan se mahdollista, mä en tiedä muuta kuin, että kyllähän tuommoisia voi niin kuin luonnosta saada. Eihän me mitenkään putsattu tai käsitelty siellä niin kuin niitä marjoja, mitä vejettiin. Ja taas sitten mä mietin, että siellä kisapaikoillakin, niin eihän siellä ollut edes meidän niin kuin turvallisia riukupaikkoja tai muuta. Mehän vaan juosti sinne mettään ja siellä, ja eihän siellä ollut mitään niin kuin papereita tai niin kuin semmoisia hygieniavälineitä sillä lailla käytössä, että periaatteessa mahdollista, että olisi tullut. En tiedä. Hyvin meni ihan kylmät väreet, kun muistelee sitä aikaa, että se oli oikeasti, että siellähän oli todella epähygienistä. Hei, sä oot tehnyt ja vastannut katsojien kysymyksiin sun omassa IG-storissa. Ja siellä muun muassa sanoit, että Artusta, mitä mäkin olen podcastissa puhunut, se ei ole näkynyt TV:ssä. Mutta siis, haluatko vielä nyt omiin sanoin, miten sä koit sen, että muun muassa Arttu Harkki, niin aina ennen kisoja, niin hänhän oli suunapäänä ja sanoi, että sä oot paska, sä oot hyvä, sä oot paska, sä oot hyvä. Hänhän jaotteli meidät ja mä ainakin itse koin sen, niin kuin, että mun oli tosi vaikea lähteä kilpailuihin, koska se ilmapiiri oli niin negatiivinen. No kyllä mä oon harrastanut joukkueurheilua niin pitkään, että yleensä lähtökohta niin kuin joukkueurheilussakin on mun mielestä se, että aina joukkueessa on tähtipelaajia, sitten siellä on vähän niitä keskinkertaisia ja sitten siellä on aina niitä vähän heikompia. Ja sitten, että niin kuin hyvä coachi lähtee niin kuin vahvistamaan kaikkien niitä heikoimpia puolia niin, että kaikista saa jää se paras irti, eikö niin? Ja silloin, jos sulla on niitä heikompia, niin sitten niin kuin enemmän niitä psyykataan positiivisesti ennen kuin just, että lähdetään lyttäämään just 2 minuuttia ennen kisapaikkaa tai niin kuin kisoihin lähtöä. Että ja just näillä sanoin, te olette paskoja, te olette hyviä. Te menette tohon, te teette näin, te putoatte alas, te sitä, te tätä ja sitten te hyvät, niin te sitten hoidatte homman kotiin. Eli tavallaan siinä ei kellekään annettu vaihtoehtoja, niin kuin, että jos sä oot paska, niin sitten sä hoidatkin sen homman paskasti ja sinua ei uskota niin kuin yhtään sen enempää. Ja sitten jos sä oot hyvä, niin sä oot niin kauan hyvä, kun sä voitat ja hoidat sen homman kotiin. Eli tavallaan mitään niin kuin semmoista epäonnistumisia ei niin kuin tavallaan sallita. Ja sitten tietysti siinä vaiheessa ajattelin, että itse kuitenkin ehkä niin kuin henkisestikin vanhempana ja muutenkin sillä lailla ehkä koin asiakseni, että mä pystyn kuitenkin niin kuin sanomaan sille siitä, että mun mielestä tämä ei ole niin kuin kohtuullista, eikä tällä lailla voi puhua kenellekään, että
meitä on kuitenkin tässä hyvin erilainen ja eri-ikäinen ja semmoinen porukka, että kyllä tämmöisestä niin kuin voi loukkaantua ja tästä on tosi huono lähteä kisoihin, kun sinne pitäisi mennä hirveällä drivilla ja positiivisella meiningillä ja just nimenomaan niin, että kaikkia tsempataan ja kannustetaan ja kaikki tekee parhaansa. Että sä tuommoisessa tilanteessa niin kuin edes pysty itse psyykkaamaan itseäsi, että sä lähtisit tekemään parhaansa, kun sut on just lytätty ihan maarakkoon. Eli sä sanoit Artulle tästä asiasta? Sanoin siinä koko joukkueen kuulen silloin, kun tämä eka kertaa tuli ja huom eka kertaa. Että mä sanoin, että tämä ei ole kyllä oikea tapa, niin kuin, että tästä tulee tosi, tosi huono mieli kaikille varmasti. Mutta hän ei mun muistaakseni lähtenyt edes pahoittelemaan sitä millään lailla. Joo, koska tuossa sarjassahan Vaanit kommentoi mun mielestä, olisiko ollut jopa peräti Christian, mikä sanoi, että me näytettiin siltä, että me ei oltaisi syöty paskaa, kun me mentiin kilpailuihin. Koska mä ainakin itse niin kun muistan, että ne ekojen päivien kilpailut oli vähän sellaisia, niin kun, että se vähän niin kun ahdisti mennä sinne. Ja mä, en, niin kun, niin kun, että mä en ainakaan saanut itseäni niin kun psyykattua silleen, että nyt me mennään voittamaan, vaan mä olin vähän silleen, että nyt mä menen taas jotakin epäonnistumaan sinne. Niin, nimenomaan se vähän niin kuin pelotti, ei se ehkä ahdistanutkaan, mua ainakin pelotti, että jos siitä tulikin joku semmoinen, että mulle taas sanotaan, että sä oot vaan niin, niin huono tai heikko tai mitä, mä nyt hänen mielestä olinkaan, sä sanoit, että mä en pärjää siellä, niin ei se ollut niin kuin semmoinen, että tavallaan kun niiden pitäisi olla kuitenkin se, kun oli ainut tapahtuma, mitä meillä oli ja mitä sitä yhdessä tekee, niin niiden piti olla niin kuin tavallaan aina se huippukohta siitä jutusta, mun mielestä. No nyt kun mietitään sun taivalta selviytyissä, niin mitä sä koet, että mitä sä olisit voinut tehdä toisin? Tai olisitko sä voinut tehdä vai oliko se vaan nyt niin kuin, että meidän leiri on millainen me ollaan ja siellä ei niin kuin olisi voinut päästä mitenkään niin kuin pidemmällä, mihin nyt pääsit? No täytyy sanoa, että mä en joko osannut, en tiedä osaisinko mä vieläkään, mutta en ehkä noin niin kuin nopealla aikataululla ymmärtänyt, että se lähtee jo se semmoinen henkinen pelaaminen ja ne liitot ja kaikki, että se tuli tavallaan niin puskista, kun mä kertoin, että se Oskari on ihan niin kuin helppo juttu, että se nyt joka tapauksessa lähtee ensimmäisenä, koska se ei ollut kauhean pidetty siellä. Että en mä kyllä tiedä, mitä muuten mä olisin voinut tehdä toisin. Mä olin kuitenkin oma itteni siellä. Ja mä yritin parhaani ainakin niissä kisoissa, niin en mä tiedä. Olisi siellä varmaan, niin kuin, olisi ehkä pitänyt sitten rohkeasti mennä kysymään joltakin, mutta en mä tiedä, olisiko se muuttanut niin kuin sitä liittoajatusta. Että kyllä mä kuitenkin niin kuin sinuun luotin, mutta ehkä olisi täytynyt luottaa sen verran enemmän, että me oltaisiin voitu niin kuin lähteä sitten rakentamaan jotenkin niin kuin sitä omaa juttua vielä sitten jonkun kanssa, että koska mua oikeasti pelotti silloin, kun se Arttu sanoi, että ne on äänestämässä sua. Ja sitten niin kuin toki mullekin tuli yllätyksenä se, että Karoliinakin oli, kun mä tiesin, että siinä oli niin kuin enemmän porukka, mutta en mä tiennyt ketään. Ja sitten mä ajattelin vaan, että miten mä sut voin edes pelastaa sieltä, että kun ei mulla niin kuin ketään muuta liittolaista kuin sinä, niin sitten se oli niin kuin itselle semmoinen, että en olisi missään tapauksessa halunnut, että sä lähdet pois. No mä en olisi halunnut myöskään, että sä lähdet pois, mutta sä vilautit ja jaksossakin sanot, että ja sä sanoit, mä muistan, me käytiin tällainen keskustelu, että sä sanoit mulle, että jos me ollaan fiksuja, niin me oltaisiin pelattu karo pois. Kyllä, joo. Että ainoa, mikä mulla oli, sitähän ei kukaan tiennyt tuolla tuossa vaiheessa, että Karo, Elias ja Sara, että ne on niin kuin vahva kolmikko, mutta sen jotenkin ehkä aisti, niin sit mä mietin justiinsa, niin kun jälkiviisaana ja mietin kyllä silloin leirissäkin, että oltaisiko me saatu niin kun sinä, Arttu, minä ja Jolene niin kun nelikko, milloin me oltaisiin saatu niin kun rikottua tuo vahva kolmikko. Niin, kyllä. Mutta sittenhän mä vielä sen verran hämmensin pakkaa, kun se nyt on, että eihän se Johanna olekaan niin kiltti, että se onkin ilkeä ja se puhuu kaikista siellä nyt, että se kävi hämmentään, niin se lähti pois. No totta kai mä käyn, koska niin kun, että täytyy se nyt jotakin vähän säpinää saada sinne, kun mä lähden. Ja sitten mähän sanoin tuolle Karoliinalle, kun mä kävin letittää sen hiuksia, niin mähän heitin sille jopa niin kuin siitä pikkujollesta, just Jolinista, että laitetaan se. Että Karoliinahan sanoi mulle, että kaikki on äänestämässä Arttua, ja sen takia mä äänestin Arttua. No toki olisin ehkä kiusallani voinut antaa Karoliinalle se äänen, koska että se varmaan olisi säikähtänyt sitä, että jos se olisi siinä vaiheessa hoksannut, keltä se tulee. Mutta mä silloin sanoin vaan, että mun mielestä niin kuin sen, jolle voisi heittää sieltä,
koska hän ei siihen mennessä ollut niin hirveästi ehkä kenellekään antanut, kun hän oli aika hiljainen silloin alussa. Ja semmoinen, että toki niin kuin kisoissa antoja oli aivan loistava siellä, mutta muuten, että mä ajattelin, että onko sillä niin kuin, että kun ajattelee sen sinun viihdearvoa tuommoiselle ohjelmalle, niin mä pitäisin sut ihan sen takia jo loppuun asti siellä. Mutta että sitten taas hän ei välttämättä niin kuin sillä lailla ollut ehkä vielä niin semmoinen tiedätkö, näkyvä hahmo siellä leirissä. Sä sanoit sit siinä toisessa heimoneuvostossa, niin kun Juuso kysyi sulta jotain niin kuin peliin liittyen, niin sä sanoit, että mä tänä aamuna hoksasin, miten tää peli toimii tai jotain. Niin mikä sulle niin kuin tuli silloin? Niin kuin, tajusitko sä niin kuin silloin ehkä aamulla, että sut äänestetään pois vai mitä sä hoksasit silloin? Ei, kyllä mä tiesin sen silloin, kun mä tulin sairaaksi, enkä saanut osallistua sen kilpailuun. Mietin, kun mähän menin ensimmäisenä sen lääkärin tarkastukseen sen jälkeen, mutta eristettiin sinne telttaan vielä. Ja sittenhän mä vasta pääsin teille sanomaan, että mä en saa edes niinku osallistua siihen. Niin kyllä mä silloin tiesin, että jos se hävitään sen niinku seuraavan päivän koskemattomuus, niin kyllä mä sitten on ihan se vahva seuraava lähtee. Eihän mulla ole mitään niinku chanceja jäädä, jos mä oon vielä sairaana enkä saa kisatakaan. Eihän mulla ole niinku mitään näyttöjä siellä. Mutta sehän tuli enemmän siitä se oivallus siitä, että miten siellä pitää sähtää nyt näin aikaisessa vaiheessa kuitenkin jo pelaavan siitä, kun me juteltiin sitä ja sä koitit koko ajan kuitenkin auttaa mua ja vähän niin kuin opastaa siihen, että mitä niin kuin tuolla voi tapahtua, kun niin kuin silloin juteltiin sitä, että kun mä en ollut kauheasti seurannut mitään tai niin kuin, että montaa kautta se sitä selviytyi, että mulle niin kuin sinänsä sitä pelaamisesta ja kierroilusta on kauheasti niin kuin, tietoa, niin sitten niitä vaan mietin, mutta lähinnä se oli sitä, että mitä mä siinä heimiksessäkin tarkoitin just, että varmaan just, että olin käynyt siellä sitten sen viimeisen päivän aikana vähän niin kuin puhumassa niille, että mä saan piettyä sut siellä saarella. Ja sitten, että sulle, en mä ajatellutkaan, että sä ajattelisit, että mä lähden sua vastaan kierroille siellä. Mä olin aivan pöyristynytkö just kun mä sitten sen podcastin sen otsikon luin ja mä ajattelin, että Herran Jumala, että mistä se on voinut ottaa noin nokkiin, että eikö se tajua vieläkään, että mä oon vaan niin kuin, pelastanut sen siellä ja kertonut sille vaan tottuun. Niin, toi on kyllä ollut hirveä niin kuin itsekin katsoa tuota sarjaa tai niin kuin justiinsa, että kun mullahan ei ollut mitään ajatustakaan, että siellä olisi edes palloteltu vielä mun nimeä niin kuin tossa vaiheessa. Ja sitten yhtäkkiä sä näet, että okei, että Karoliinahan sitä jo niin kuin oli mua pelaamassa ulos, niin se on ollut niin kuin ihan kauhistuttavaa katsoa tuota sarjaa. Niin mitäs nyt sulla sitten, niin kun sä oot lähtenyt siitä, tai näin, niin katoiko sä noin jaksot niin kuin hyvällä fiiliksellä, tai jäikö sun niin kuin kaiken kaikkiaan selviytyjistä niin kuin kuitenkin ihan hyvä vipa? Siis mulla jäi niistä, mitä mä oon itse siellä päässyt kokemaan, ja minkälaisten ihmisten kanssa mä oon päässyt siellä olemaan, niin mulla on niin kuin se on pelkästään positiivinen kokemus. Totta kai mua harmittaa, että mä sairastuin ja joutuin niin kuin pois, että mä uskon, että se kuitenkin osittain siihen vaikuttaa. Ja sitten mä tiedän, että mä en lähtenyt sieltä niin kuin huonoissa fiiliksissä kenenkään kanssa, ja mä oon saanut sieltä pelkästään itselle niin kuin uusia ystäviä ja ihania ihmisiä. Että niin kuin tuossa kysyttiinkin, että kenen kanssa mulla olisi vaikka ollut unelmaliitto siellä, jos olisi saanut. Niin mä sanoin heti, että Niko ja Sara ja Karoliina, että kyllä teistä on kuitenkin tullut niin kuin mun semmoisia lempi-ihmisiä tässä normaalielämässä. Ja mä oon niin peluri, että mä lähtisin tuommoiseen, niin kun aina sanotaan, että ei ole kavereita tultu tekemään, niin mä nimenomaan on semmoinen ihminen, joka vaan haluaa kaikille hyvää. Ja ehkä sitten väärä paikka mulle, että mä en osaa sitten tuommoisessa paikassa niin kuin pelata, mutta että ihan superkiitollinen on kyllä siitä, että pääsin sinne. Televisiossahan sitä ei tietystikään näy, ja se miten niin kuin vuorokaudesta saadaan puristettua tai kahdesta vuorokaudesta 1,5–2 tuntiin, niin tosi paljon sieltä jää näkemättä. Ja tietysti ehkä niissä just nämä kisatilanteet ja tämmöiset, niin niitä ei välttämättä ole näytetty positiivisesti niille ihmisille, ketkä on sitten sen homman hoitanut kotiin niin kuin oikeasti siellä. Tässä nyt palaan näihin esimerkiksi meidän joukkueen hyvien hahmojen tekemiin palapelleihin esimerkiksi, että kyllähän se, niin kuin se toisen, se oli se koskemattomuuskisa, missä me tehtiin yhdessä sitä ympyrää siihen lauttaan, niin kyllähän se oli aivan täysin sinun oivallus, miten sitä lähdetään tekemään.
palat vaakatasossa ja että siitä tulee ympyrä. Ja mähän vaan niin kuin tein sitä sen mukaan, mitä sä sanoit. Eikä suinkaan niin, että Arttu huuta, että Johanna palaat vaakatasoon, niin kuin mä olisin ollut siinä se, joka sen teki. Niin. Ihan samalla tavalla, kun oli sanottu, ja miten sinut oli kuvailtu jo eka-ajasta asti, että sä vaan haukottelet siellä ja seisot vaan käjet puuskassa ja muuta. Niin tämähän mä sanoin jo heti siinä pudonneen tilityksessä, että Nikohan tekee tosi paljon leirissä asioita, ja sitä ei vaan niin kukaan huomaa. Ja sitten siinä ensimmäisessä tehtävässä, silloin ekaa päivänä, kun kisattiin niistä tuluksista, niin kyllä mä voin sanoa, että kyllä Oskari aika jälkijunassa selitti sitä, mikä pala mihinkin kuuluisi siirtää, että jostakin syystä mun mikrofoni ei vaan ollut auki siinä, mikä tuli televisiosta ulos. Että aika monta kertaa mä joutuin hänelle sanoa, että rauhoitu, että ihan iisisti, kyllä tämä tästä menee. Ja Oskari sanoi itsekin heimoneuvostossa, jos muistat, että Johannahan sen teki, että hän vaan niin kuin sä helsi siinä vieressä. Että tämmöisiä sieltä jää valitettavasti näkemättä, mutta se on tärkeintä, että itse tietää. Ja se on tärkeintä, niin kuin, että se matka oli hyvä ja ikimuistoinen. Eihän tuommoista tule toista kertaa, paitsi sitten ensi kesänä, kun mennään omalla porukalla ja pidetään tämmöinen selviytyä, että revanssi jossakin, eikö pidetä? Pidetään totta kai, ja Seiskan kamerat tulee sinnekin mukaan, mutta show business on... ei tulekaan, ei tulekaan. Hei, mutta Johanna, nyt mä otan liukuvoiteen. Me ollaan etäyhteyden välityksellä, joo, kyllä, niin meillä on turvavälit tosi hyvin. Mut nyt on aika jakaa topit ja bottomit. Joo. Onko terminä tutut? Ei. Eli top. Eli päällimmäiset ja bottomit on nämä hieman alistuvat. Niin, no niin, eli nyt käydään niin kuin, nyt me ollaan kaksi jaksoa nähty, niin ketkä on sun mielestä nyt tällä hetkellä semmosia top-tyyppejä, ketä kannattaa seurata selviytyjät Suomi-sarjassa silleen silmät kovana, mitä mieltä sä oot? No jos sitä toisesta heimosta lähtee, koska mäkin olen nyt ihan television varassa niin kuin niiden kanssa, ja taas sen, että mitä kisapaikoilla näki, niin kyllä mä sanoisin, että sitä toisesta heimosta niin jotenkin se Kerttu on semmoinen, mitä niin kuin seuraisin. Hän vaikuttaa tosi herttaiselta ja kiltiltä ja pärjää niin kuin kisoissa hyvin. No en tiedä sitten, miten mua vähän niin kuin Aachi välillä häiritti sillä kisapaikoilla, koska se oli vähän semmoinen räyhähenkinen, niin kuin, että kun hänkin on semmoinen niin kuin kuitenkin positiivinen kaveri, sillä hän välillä lähti vähän käsistä niin kuin ehkä se huutelu, mutta mua yllätti kaikki noin sen partiotaustat ja tuommoiset, että hän voi kyllä niin kuin yllättää. Ja sitten vielä sieltä, montako näitä sai ottaa? Otetaan kolme. Okei, no sieltä on jo kaksi. Hui. No sitten meidän heimosta, niin kyllä mä mielelläni sitä Karoliinan kierroilua nyt niin kuin seuraisin, että eikö sitä tosiaan kukaan muu hoksaa kuin minä. Että miten se, niin kuin, että lähikö sä sitä sitten yhtään miettii enempää ja kertoo muille, että mikä siinä voi olla niin kuin homman nimen, että se mua jännittää, koska ja tässä vaiheessa myös kaikille niin kuin tämän jutun katselijoille, niin mä en tiedä mitään tulevasta ja mä oon halunnutkin pitää niin, ja nämä mun ihanat ystävät on antanut mun olla tietämättömänä kaikesta, eli mä vaan niin kuin spekuloin ja itse seuraan sitä samaa tahtia sitten. Eli siinä oli kolme toppia, mutta ketkä saa sitten lämpimän liukuvoiteen takalistoon, eli ketkä on tässä vaiheessa sarjaa niitä pottomeita, kenet me halutaan ulos? No toisaalta se Arttu on, niin kuin, että se oli kauhean turvallinen hahmo siellä leirissä, että jotenkin ei pelottanut ja silleen, mutta mä en pitänyt siitä, että miten hän justiin kun psyykkasi jengin kisoihin, koska hänen pitäisi paremmin tietää, niin valitettavasti Arttu. Eli Arttu valittiin ensimmäiseksi bottomiksi. Niin. Sitten no meidän heimossa ei kyllä ole muita. Sitten sieltä toisesta... No periaatteessa mä oon, mutta ei mennä nyt siihen tässä. No ei kai ole. Unohda. Palo. No niin mennään vaan. Niin. Sitten kyllä mä en varmaan sitten ne kaksi keksin sieltä toisesta heimosta, niin no... Mä en ehkä tykännyt myöskään siitä, miten Krisu sitten huuteli just siellä... Isoissa. Toki se on varmaan hänen tyyli, mutta että kun mä en häntä sen paremmin siellä oppinut tuntea, että mä näen aina vähän sen niin kuin semmoisen räyhähengen, niin ehkä sitten hän. Ja sitten, itse että vaikea. Sanoppa kuule intuitiolla nyt, kelle lykätään vielä liukkarit. No mutta en tiedä, siellä ei ole mitään peruseita. Ei tarvi olla. Okei, no sitten varmaan Suvi. Suvi pois. Joo.
hänkin mä en oikein tiedä, mitä se on sille heimolle antanut sitten hirveästi, että ja hän vaikuttaa semmoiselta ehkä kierroilijalta, että toisaalta tietysti hyvä, koska siinähän pitääkin pelata, mutta että onko sitten joo. Niin, selviytyjät Suomi, sehän on vähän sellainen, että ei niinkään ne fyysiset tehtävät, vaan se, että kuka on kieroin. Mutta hei Johanna, kiitos tästä yhteisestä ajasta. Seuraavan kerran, kun me näemme, paistaa aurinko ja meillä on ihana mökki, vietämme siellä tämmöistä, mikä se on, reunion selviytyjät. Joo, toivottavasti. Jäädään jännityksen seuraamaan. Hei, kiitos Johanna sulle ja pahoittelut, että mä olin ihan bitch. Mutta mä en pystynyt muuttamaan niin kuin, se selviää ehkä sitten ensi viikon jaksossa, että se alkaa hieman dramaattisesti, sen enempää spoilaamatta. Ootko kattonut kolmosjaksoa? On. Okei, no sit sä tiedät. Mutta hei, kiitos Johanna, että tulit mun haastatteluun ja nähdään taas. Kiitos. Kiitos. Hei, siinä oli Johanna, joka äänestettiin toisena ulos Selviytyjät Suomi-sarjasta. Kuka ensi viikolla on toppina, kuka joutuu tyytymään bottomin paikkaan, viuhuaa kuin ruoska. Käsittääkseni viuhuaa, jos internettiä on uskominen, nimittäin Selviytyjät Suomi on aikamoisen somekohun keskellä. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu, kuka täällä ensi viikolla istuu vai istuuko täällä kukaan. Kiitos, että katsoit videon. Ensi viikkoon, moi moi!